se, kiitos Turkka. Se on niinku, joo, Turkka saa poistua, sinne päästetään nämä oikeat muusikot nyt tähän. Ei vaan. Mut hei! Mahtavaa nähdä teidät kaikki täällä. Lämpimästi tervetuloa Gösta Sundqvistin tribuuttikonserttiin. Antakaa itsellenne isot aplodit. Tuomakselle sieltä merkkiä, mutta hei! Mä en sen enempää rupea tähän alkuun nyt puhumaan eikä höpöttämään. Me ollaan täällä kaikki Gösta Sundqvistin musiikin vuoksi, joten otetaan heti ensimmäinen biisi. Ja mä pyydän tänne Tarja Söyrin Amalia. Amalia. Vuotta levytti, mutta julkisia esiintymisiä hän ei oikeastaan halunnut hirveästi tehdä. Mutta kaikista suurimman menestyksen Leevit sai levyllään Keskiviikko 41. hittiä. Se on kokoelma-albumi, joka julkaistiin vuonna 1997. Sen on tähän mennessä hankkinut jo 150 000 suomalaista. Se on aika paljon se. Ja tosiaan se Suomen virallisella listalla kerkesi olemaan 134 viikkoa putkeen. Ihan mieletöntä. Siihen ei hirveän moni pysty. Mutta äskeinen biisi oli just tältä albumilta, kuten myöskin seuraava Laura Jenna, Elli Noora ja Kati Kaasalainen, ole hyvä. Kahvia kaipaa moniaan.
sitä kuin Laura, Jenta, Elinora, Aleksandra, Jurmanen. Me useampi etu nimi Turvasen, pienen ihmisen. Tuo nimi on Laura, Jenta, Elinora, Aleksandra, Kamila. Yksin ihanat ja siputkin kuin Hamilla, ala kerran rahoilla. Joo, todellakin. Jästä Sompista ei hirveästi tykännyt julkisuudesta sinänsä. No kyllä se tykkäsi levytellä tosiaan ja halusi sitä julkisuutta sitä kautta. Tai lähinnä niin kuin tuoda niitä biisejänsä sitten ihmisten ilmoille. Mutta meillä täällä omalla Forssan seutukunnalla on semmoinen parivaljakko, joka kyllä tykkää keikkailla. Ja he ovat Kalle ja Konsta Lepola. Heidät mä pyydän seuraavaksi tänne. Ihanasti sanottuja nainen toiselta planeetalta. Olkaa hyvä. Kiitos, kun kannustatte nuoria taiteilijoita. Kaksi asiaa väärin, nuoret ja taiteilijat. Mut nyt lauletaan, pojat. Mitä saanut sä oot, kun on riidelty rattoisasti tasaamuun asti? Ja kun tunnelma on, niin ois kaatunut katkerasti, arvokas lasti. Niin mitä tehdä mä voin, kun taas on revitty auki haavat ja tuota ne saavat. Ja mitä tehdä sä voin, kun ei oo kunnolla keskusteltu, vaan kiemurreltu. Elävä on pitkä puutellista, se silloin tällöin täyttyy supermista. Elävä on elämä varten annettu, ja se on ihanasti sanottu. Tuskin itsekään uskon, jos vain valheita sulle lauon ja päätän auon. Sä kenen ottanut on, kun arkkatessa ollut kerran, viikon verran. Elämä on pitkä puutellista, se silloin tällöin täyttyy suudelmista. Elämä on elämä varten annettu, ja se on ihanasti sanottu. Elämä on pitkä muu.
puutteellista, se silloin tällöin täyttyy suunnelmista. Elämä on elämä varten annettu, ja se on ihanasti sanottu. Elämä on pitkä puutteellista, se silloin tällöin täyttyy suunnelmista. Elämä on elämä varten annettu, ja se on ihanasti sanottu. Kiitoksia. Muistakaa, hyvät naiset ja herrat, elämä on elämää varten ja se on ihanasti sanottu. Seuraavana otetaan hiukan tämmönen... Tää on niinku vakavaa taidetta. Joo. Saavilaista. Okei. Okay. Omistettu kaikille mukaville naisille. Sammutin savukkeen, kun pimeässä jotakin näin. Se oli nainen toisen planeetan, ja se hymyili mulle niin, kuin ei mukaan vielä milloinkaan, kun se minua hypäili ja kysyi, kuuletko hiljaisena suuremmalta meren pauluun. Na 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 na. Vaimoni kertoi minun oudosti käyttäytyneen. Kissan kanssa eteisessä keskustelee. Se oli nainen toisen planeetan, ja se hymyili mulle niin, kuin ei kukaan vielä milloinkaan, kun se minua hypäili ja kysyi, kuuletko hiljaisena suuren valtameren pauluun. Kiitoksia. Lepolon veljekset tulee joka päivä enemmän mikä turkkamallin näköisiä. Vielä kun saatte vähän tukkaa pois päästänne. Mulla oli ilo ja kunnia tuntea, josta me ollaan nimittäin aloitettu samana vuonna 78 levytysuramme. Ja me ollaan oltu samassa levyyhtiössäkin ja aina tavattiin levyyhtiön pippaloissa, ei koskaan keikolla, koska tunnetusti jostain keikkoja tehnyt. Ja oli aina mielenkiintoisia keskusteluja. Jos oli kauhean sulkeutunut, ei koskaan ollut semmoinen hauska eikä räväsuu. Mutta harva teistä tietää, että hän oli myöskin ammatiltaan toimittaja radiossa ja teki hienoja kuunnelmia. Kaikki muistaa Koe-eläinpuiston. Mutta jostain suuri rakkaus oli jalkapallo, varsinkin juniorin jalkapallo, ja siitä hän jakso kyllä puhua. Mutta nyt, meillä on Forssassa aivan uusi upea
lahja Suomen kevyelle musiikille, Elli Lukander. Antakaa sille lähtöön. Eli on vielä oppimista vähän näissä lavakäyttäytymisissä. Ja nyt bändi kanssa sitten, taikka kuoren mukaan tietysti, laulun nimi on Muotitietoinen ja kuunnellaan kuinka hienosti Elin ääni soi. Eikä nämä likat lopu tähän, nimittäin meillä on myöskin tämmöinen impron airut. Kirsi Eemberi, hänellä on kyllä toinenkin sukunimi, mutta nyt mä en muista sitä. Lindholmi. Sori, onko sun mies? Mieskin on täällä jos. Joo, ettei se ole kauhean tärkeetä, eikö ole? No niin, joka tapauksessa Kirsi laulaa meille myöskin, ja hän on tällainen tosiaan ilopilleri meidän forssalaisessa kulttuurielämässä, kuten varmaan te aika monta kertaa tuolla neljä seinän esityksessä olette huomanneet. Mennäänkö sä tanssia? Tanssia? No, en mä ainakaan tämän kappaleen aikana. Tää on vähän semmonen fiilistelyviisi enemmän ehkä. No niin, katsotaan pääseks sä jatkoon. Kun emme enää nyt jaksa.
Ja seuraavaksi sitten lähdetään vähän erilaisiin tunnelmiin, lähdetään tuonne johonkin kaupungille, katsotaan minkälaista hulahulaa meidän Vuke saa täällä aikaiseksi, eli Janne Vuke Vuoremaa, ja lähdetään kaukaiseen satamaan. Joo, terve. Hyvää iltaa kaikille, syksyä tässä pitelee. Voitetaan saada vähän tänne kuitenkin hyviä fiiliksiä. Sen Suomen mestari 2013 Sini Peloranta ja synkkisen kaunis mies. Jos vertaisin suoraan järjestykseen.
pestikästi kaksin kiipuu ja kättä peilistä peilaa. Pikku letti pää, tai sulla tätti pää, kun rokkibändi tunkeutui sun. Seuraavasti näiden ihanien naisten jälkeen tulee esiintyä Kasper ja Marko. Nyt en ihan varma, kun täällä on niin pimeätä, mutta kumpi tulee ensimmäisenä. Toinen näistä on kuitenkin armeijassa. Mä veikkaisin tukkamuodin perusteella, että sä et pitempi olet siellä. Missä meissä on? Parolla. Parolla miehiä ja onks monta aamua vielä? 253. Aivan liian monta. No niin, Kasper ja Marko, onko hyvä. Suoraan Parolasta tosiaan. Mies ja akustinen ase. Marko Simi. Vähän meinas kuulemma kiire tulla tänne keikalle. Se tuli tohon äsken ja sen oli kurkkuhalle vielä päällä. Mä sanoin, nyt kotiin mars. Siviilit päälle. Äsken se paljasti mulle, että tuli sen verran kiire, että on vielä armeijan alusvaatteet. Mutta ehkä tää onnistuu kuitenkin noissa tyylikkäissä vihreän harmaissa puolustusvoimien tamineissa. Saa nähdä, kuinka meidän käy. Me haluttais soittaa teille Rintintin-niminen kappale ja siitä tämmönen vähän erilainen versio. Me ollaan niin kauhean hyviä näissä balladeissa. Jos etsit kadonnutta aikaa, jotain josta jouduit luopumaan. Liian usein huomaat, ei se totta ollutkaan. Ja joku tuskin tietää mitä etsii, vailla määrän päätä harhailee. Monen vuoden jälkeen ystävälleen kirjoittaa ne sanat, jotka sanomatta jäivät, sanat, joita ei kai ollutkaan. Sanat, jotka pettävät, kun niitä tarvitaan. Ja minä olen miettinyt jo kauan jotain, josta sulle kertoisin, vaikka
tuskin muistan enää osoitettakaan. Sun villakoirasi nimi oli Rintintti, typerä pis, joka purisi mulle. Hölmöksi tuksin minä itseni, ja vaikka kaikesta halusin puhua sun, mä vain häntäni heilutin. Sinä hymyiletkö vielä? Sinä suuteletko vielä niin? Entä suudellessa olin mennä tainnoksi? Ja minä olen olemassa vielä, minä vieläkin sua muistelen. Vaikka monta vuotta sitten jouduin naimisiin, sun villakoirasi nimi oli Rintintin. Typerä piski, joka murisi mulle, hölmöksi tunsin minä itsenikin. Ja vaikka kaikesta halusin puhua sulle, mä vain häntäni heilutin. Hävittänyt kaiken, joka minusta sua muistuttaa. Olen myynyt levyt, joita silloin kuuntelin. Ne levyt, ne usein radiossa soivat. Tai ne voivat olla muutakin. Lähes kaiken sinusta jo melkein unohdin. Vaikka kaikesta halusin puhua sun, mä vain häntäni heilutin. Kiitos! Marko Simi, paroli numero. No niin, oppilas Simi. Avata alas, mars! No niin, se oli hienosti esitetty ja vielä on toisella jaksolla sitten luvassa toinenkin laulu. Ja Hakkiasi, mitä se on mennyt? Kiitos, oikein mukavasti. Tämä on oikeasti niin hieno homma, että näin moni ihminen on löytänyt tänne mahtavan musiikin pariin. Annettakaa aplodit itselleni. Kyllä. Me annetaan samalla myöskin tietysti järjestävälle taholle, eli Forssan kulttuuriakselille iso käsi, koska heidän järjestämä tapahtuu. Paljon kiitoksia Forssan kulttuuriakselille. Sami voisi tulla tässä vaiheessa lavalle moikkaamaan porukkaa, me vähän haastatellaan suoraan. Tässä on nyt idean isä, Sami Mattila. Sami saa kertoa vähän taustoja, mistä tämmöinen idea syntyi? Saunan lauteelta, niin kuin kaikki muutkin hyvät ideat. Jaa, yksin saunan lauteelta. No, sitä en muista enää, kuka siellä oli muita, mutta joka tapauksessa niin mietin monien tapahtumien perusteella. Meillähän on upeita taiteilijoita täällä kaupungissa, hyviä laulajia, niin kuin olette kuullut. On erinomaisia muusikoita. Ja ajattelin, että mikä olisi semmoinen yhdistävä tekijä noiden torihommien lisäksi, mikä voisi kaikkia kiinnostaa. Ja itse kun olen tuosta Jostan musiikista aina pitänyt ja omaan kaikki hänen tuotantonsa, niitä paljon tulee kuunneltua, niin ajattelin, että se voisi olla kiva. Jostain hän ei, tälle on todettu, että ei ole ikinä päässyt kuulemaan livenä, tai ei ehtinyt kuulla, koska hän ei niitä keikkoja tehnyt, ja nyt korjataan sekin asia kerralla. No niin, vielä tähän loppuun, niin onko luvassa jatkuu? No, mitä mieltä olette? Onko tämmöiselle ripuutelle? Se voisi paljastaa, että
ainakin puhuttu, että ensi syksynä, jos kaikki menee hyvin ja toi Kähkösen Jussi on vielä remmissä mukana, niin Juise olisi semmoinen seuraava trikolori. Kiinnostaa. No niin, kiitoksia vielä Samille. Ja nyt kun me ollaan tässä hehkutettu näitä nuoria, taitavia, forssalaisia uusia ja vanhoja laulajia, niin otetaan nyt oikein nuorta porukkaa kehdä paikalle. Ja Kehriltä meillä oli tänne tulossa sieltä, anteeksi kamalasti, mulla on semmoinen varhaisia dementia, että muista nimeä, mutta olit heidän puuhamiehenä, niin tuu sen verran käymään täällä lavalla, että tuu kertomaan meille, että kuinka kauan viihdekuoro Kehrät on jo? Kuinka nuoria me olemme? No, tää oli sellainen salamyhkäinen kysymys sillä. Joo, 75 ollaan synnytty. No ei, se huono ikä on, 75 on oikein. Melkein 40. Kyllä, eikö se ole ensi vuonna vissiin 40 vuotta? No jos 75 lasketaan, niin... Ei, kun 2. Kato meikäläisen matikka. En ole lukioa käynyt, jos en kyllä huomaa. Annettakoon anteeksi. Kiva. Mutta Leevit tosiaan ehti tehdä yli 50 singleä, joista ekan puoliskon lopuksi kuullaan nyt sitten 2. Natalia Maltitsovan johdolla viihdekuoro Kehrät ja mitä kuuluu Marja-Leena ja Teuvo Maanteiden kuningas. No niin, kuule riittää.
Naamassa harvitin kauristus toisia hampaiden seksi aikaa. Orpin ja Anglian kilvet ei voisi se harrastus muilta haitaa. Kaffepistettä alhaalla ja 2 kaffepistettä ylhäällä, että päästään silleen sutjevasti. Ja sit kun ollaan kahvet tuotu, niin jatketaan. Kiitos. Thank you.
I tell you.